Yksi suurimpia keskustelun aiheita Formula 1:ssä ovat renkaat. Kaksi jättiä, ranskalainen Michelin ja japanilainen Bridgestone, kamppailevat kehityksen valtavissa tuulissa. Molemmat tuovat kisapaikoille rekkalasteita tai renkaita, ja talleilla on valittavana kaksi seosta kuivalle kelille ja kahden tyyppinen sadekelin pyörä. Monsuunityyppiseen sateeseen toinen ja intermediate hiukan kevyempään sateeseen. Molemmilla valmistajilla on omat hyvät ja omat huonot puolensa. Michelinin luottava Kimi Räikkönen on ollut pääsääntöisesti tyytyväinen ranskalaistarjontaan. Ennostaa vesikelillä ehkä vähän ollaan jouduttu antaa tasoitusta, mutta muuten oikeastaan vaikka on ollut viileämpikin, niin se on toiminut ihan yhtä hyvin. Ja sitten varsinkin kun on kuumempi, niin on tuntuu olevan vähän etua noista. Niin eiköhän tästä tule ihan renkaiden puolesta pitäisi olla kohdalla. Kimin pahin este MM-jahdin tiellä on Michael Schumacher. Bridgestone-kuski tietää, kuinka suuri on renkaiden ja niiden testaamisen merkitys. It's very crucial. I think it's very obvious. If you don't have the right tire, then the competition will be very difficult. Kuka sitten tekee päätöksen, millä renkailla ajetaan? It's always a team decision. I can't consider myself outside the team. I'm part of the team, and that's the way we come to. We sit down and we talk about, the feeling of every tire and the performance of every tire, and on basis of that we make the decisions. Renkaiden testaaminen vaatii kuskilta paljon, ja vain kovalla kokemuksella on mahdollista tehdä radikaaleja päätöksiä. After I've done the tire testing, I get out of the car and say this was good, this was bad, this had good, this was, and on basis of that you make the calls. Normaalisti Formula 1:ssä puhutaan kymmenyksien eroista, mutta jos rengasvalinta menee pieleen, voi tappio olla murskaava. It can be easily 2 seconds slower on a wrong tire. And that's why we are happy to be on a Michelin. I think it was definitely the right choice. Rengasjätit syytävät satoja miljoonia kehitystyöhön. Loppupelissä Formula 1:stä saadut kokemukset siirretään normaali kuluttajien hyväksi. Siitähän autourheilussa on pitkälti kysymys.